Hei paralla taas kaikki TCP täällä ja tämä on Rakennetaan dynastiaa Southampton FC tarina siitä, että miten me yritetään tulla parhaaksi joukkueeksi ensin Englannissa ja sitten yritetään vallottaa se Euroopan kentät myöskin. Ei hirmu helppo tehtävä ole ollut ja nyt ollaan kauden kolme toisella puoliskolla. Ja jos edellinen jakso on vielä katsomatta, käykää tsekkaa se ennen kuin lähdette tahkoomaan tätä videoa eteenpäin. Mehän tuota edellisessä jaksossa jäätiin sellaiseen tilanteeseen, että Liverpool johti sarjaa ainoastaan yhden tappion saattelemana. Ja me oltiin aika lailla hienosti siihen mennessä kautta niin pystytty sille toiselle sijalle itsemme pelaamaan. Mutta aika selkeästi oltiin jo, jos katsotaan, ei niinkään pisteitä, vaikka niissäkin viisi pistettä eroa, mutta lähinnä toi niinku maalin tekeminen ja maalien päästäminen, niin niissä ollaan valovuos vielä Liverpoolista perässä, mutta aika lailla ollaan itsemme jo sementoitu sinne top neljään, ainakin viimeiset pari kautta, Ensimmäinen kausi ei ihan vielä niin hyvin mennyt, mutta, mutta et niin kuin nyt tämä ja edeltävä kausi varsinkin, niin todella todella hyvin, hyvin mennyt. Ja jos hypätään suoraan tänne live-tilanteeseen, niin näette sarjataulukosta, että 30 ottelun jälkeen me ollaan edelleen toisella sijalla. Liverpool on edelleen se ykkösjoukkue ja äh, äh, edelleen ihan yhtä monta tappiota on Liverpoolilla kuin äh, joulukuussa, kuten on myös meillä, joten se tietää, tietää aika lailla hyvää. Me ollaan tässä vaiheessa kautta jo kerätty enemmän pisteitä kuin mitä me koko viime kaudella kerättiin, mikä on hyvä, hyvä asia. Ja meillä on kuuden pisteen kaula Manchester Unitediin seitsemän pisteen kaula Manchester Cityin, jotka on ne lähimmät kilpailijat tällä hetkellä. Ää, äh, äh, vaikka meillä on tosiaan kuusi pistettä Manchester Unitedin, niin meillä on, no meillä on itse asiassa vähemmän pisteitä eroa Liverpooliin. Viisi pistettä on tuo ykkösen ja kakkosen välinen ero. Mutta mä en jotenkin jaksa uskoa siihen, että me pystytään Liverpoolia vielä ainakaan tällä kaudella haastamaan. Liverpool on ollut odotettu vahva. Ja mm, miten se nyt kaunisti sanoisi? Meillä ei laatu riitä vielä. Vaikka, vaikka hyviä sainauksia tehtiin ja hyvistä sainauksista puheen ollen, jos mennään katsomaan, niin me tammikuussa, itse asiassa meillä on pari siirtoa. lukaneuman niin te tiedättekin jo, siitä oli aiemmin jo puhetta, tulee tammikuussa ensi vuonna meille. Eli pidemmällä, pidemmällä aikavälillä tuo siirto. Ja jo siinä on lähdössä. Siirtyy Potafogon, kun sopimuskausi loppuu meillä. On vielä meidän joukossa mukana, mutta tämän kauden jälkeen entinen kapteeni siirtyy Brasilian maille jatkamaan vielä uraansa. Ja täältä ylhäältä huomaatte, että meidän 100 miljoonaa siirtopudjetti on vähän, vähän, sitä on lohjennut pois. Ja sille on syynä, no itse asiassa kolme uutta pelaajaa tuossa tammikuun siirtoikkunassa tuli. Joista ehkä se tärkein on mun mielestä Davide Petella. Atalantasta 33,5 miljoonaa. Meille uusi topparipari, koska Wesley Hööd lähti Kiinan maalle 28 miljoonaa. Sekin silloin tammikuun siirtoikkunassa tapahtui. Arezzo lainalle, Castano lainalle, Randy Schneiderkin lainalle, Durand, kaikki muus lainalle, mutta toi yksi iso siirto, Wesley Hörin siirto ulos teki sen, että me tarvittiin kokenut ja lähintä, vähintäänkin yhtä hyvää toppari tuohon tilalle, koska he pelasi todella todella hyvän ensimmäisen puolikkaan meille ja kun me oltiin liikassa toisena, niin me tarvittiin siihen hyvä pelaaja ja löydettiin se Italiasta Atalantasta Davide Petella. On aika lailla identtinen höydiin verraten, ehkä jopa pikkasen parempi. Ja kun ikä on vaan 21 vuotta, niin tämä kaveri on todella hyvä, hyvä kaappaus meille. Toi ei mun mielestä ollut paha hinta, hinta luotettavasta topparista. Ja kuten huomaatte, niin ainoastaan on kaksottelua Champions Leagueassa, Muuten Premier Leagueassa kahdeksan matsia tehnyt kaksi maalia, 7,21 average rating ja FA Cupissa kaksi matsia, average rating 7 ja 10. Joten toi ä, sisääntulo joukkueeseen on ollut Petelalla aika hyvä. Ja jos katsotaan, niin Atalantasta, Atalantaan siirtyi Peskaran kautta. Inter, Inter on se lähtöseura. Interissä ei koskaan päässyt pelaamaan, Peskaarassa Serie B parin kauden verran sitten Atalantaan. Ja siellä muutama kausi. Ja tällä kaudella on ollut meillä tosi hyvä noissa kahdeksassa matsissa, mitä on, mitä on liikaa pelannut. Sitten muita nimiä. John Okoro tuli Enugu Rangersista. Ja hän näyttää todella, todella mielenkiintoiselta. Jännä homma vaan, että hänen, hyökkäystatsinsa on tippumassa. Hyökkäjä pelaaja viiden tähden potentiaali, 20 ikävuotta. Pienellä siirtokorvauksella oliko se miljoona, puolitoista miljoonaa itse asiassa. Ja QPR halusi lainalle. QPRssä lainalla kaksi maalia, kaksi syöttöä, seitsemän peliin. On, on yksi pelaaja ajatellen meidän tulevaisuutta. Kaksi tähteen nykyinen taitotaso, viiden tähden potentiaali tosiaan. Ainut huono puoli hyökkäille on toi finishing, mikä on nyt kuusi, kun se on vielä tippumassa päin. Joten äh, minkäs verran se on itse asiassa pelannut tuolla seitsemässä matsissa championshipia on tahkonut. Mä luulen, että hänestä, hänestä tullaan kuulemaan vielä. Ja sitten se viimeinen kaveri, Viktor Tsykanov. Me taas pikkasen muokattiin meidän, meidän tota pelitapaa. Toki se vanha taktiikka on vielä siellä, palattiin itse taaksepäin. Ja ei niinkään sen takia, että me toista taktiikkaa ollaan oltu käyttämässä, niin ei siitä syystä hommattu tsykankkovia, <coughs> vaan lähinnä sen takia, että me saatiin kaveri aika halvalla. 12 miljoonaa on todella, todella pieni siirtosumma, ja nykyvaluen mukaan 32 miljoonaa kaverin value kehittyy, kehittyy todella, todella hyvin. <coughs> niin Tää oli aika lailla selkeä, helppo, helppo sainaus. Neljä maalia tehnyt viiteen matsiin. Tällä kaudella meillä toki kolme rankkarin maalia. Mutta todella hyvä sisääntulo. Vaan toi siirto PSG vuotta aiemmin 30 miljoonalla ei ollut oikein career move niin sanotusti hänelle. Ja vaan kaksi maalia 16 peliin. Meillä on mennyt jo nytten <coughs> aika paljon paremmin. Ja siitä syystä, siitä syystä tämä tehtiin. Jos katsotaan sitä taktiikkaa, niin me ollaan palattu nyt ton uuden patchin myötä, uuden päivityksen myötä, niin vähän vanhaan, vanhempaan taktiikkamuotoon, mikä ei vielä oikeastaan toimi ihan, ihan halutulla tavalla, mutta ihan tarpeeksi hyvin. Toinen variaatio tästä on siirtää AMCDM-ksi tuonne puolustuksen puolustu, puolustuksen avuksi. Ja totta kai meillä on vielä tämä epäsymmetrinen taktiikka, mitä me ollaan myöskin ajoittain käytetty. Mutta syy miksi me ollaan täällä marra, äh, marraskuussa, maaliskuussa, niin on jälleen kerran se, että Southampton announced new youth intake. Ja jos mennään katsomaan, niin mm, ei hirveän hyvä tosiaan ollut tämä meidän tämänvuotinen vuotinen youth Intake, ja se oli oikeastaan jo tiedossa tuossa aiemmin. Mutta on siellä yksi pelaaja kumminkin, mikä on ihan ok. Mut aloitetaan Edi Dankista. Monikäyttöinen pelaaja puolustusta, keskikenttää, jopa hyökkäystä. Karri Lerro, Metsalla, Midfield. Ihan äh, sanotaan näin ok ei mitään ihmeellisyyksiä. Voidaan sainaa tämä yield kontraktilla muutamaksi vuodeksi. Katsotaan, nouseeko potentiaali vai tapahtuuko tuolle mitään. Sitten on mielenkiintoinen nimi taas. Loyolo Villagazi. Ja tällä varmaan on, jos katsotaan, niin Etelä-Afrikka on toisena nationalitina hyökkäjä. Pelaaja tarkemman. Aika pieni kokoinen target men, 176 senttiä vaan pituutta. Melkein sanoisin, että ei ole kannattavaa sainata tätä kaveria. Hänestä tuskin on, tuskin on meille mitään, mitään hyötyä. Ainoastaan ton nimen mukaan olisi voinut ehkä ajatella, ajatella sainaavansa. Mutta mennään Adam Boatengiin. Boatengilla on... Lähtötaso vähän heikompi, potentiaali samaa. No ei, ei, ei hänkää oikea laita pakki, me ei sinne paikalle tällä hetkellä. Ei ole tarpeita. Ei sanota Boatengillekaan mitään. Miten Luis Miguel, meidän espanjalainen oikea laituri, winger position, mm, ei, ei, nyt jos ajatellaan, katsotaan tota, niin Bellingham ja Tsykanov on siellä, Tsykankov on siellä oikean laiturin paikalla, ne parhaat hänestä, hänen, hänen mentaaliattribuuttinsa on kyllä ihan liian alhaiset ja niin on teknisetkin avut. Me ei myöskään Mikuelin kal kallistuta. Mutta sitten se tämän Intekin ykkösnimi Elliot Skinner AMR AML ja Striker. Mm, pääpositio on hyökkääjä. Okei, okay, kymppiä näyttää kaikki, passing kahdeksan, decisions kahdeksan, ei, ei, mitään mullistavaa, mutta kaverilla on potentiaalia sen verran, että sainataan youngster kontraktille, ei lähetä nyt miettimään mitään, mitään ihmeellisyyksiä. Jos potentiaali tuosta nousee vielä ylöspäin, niin sitten totta kai me uusi sopimus kaverille, kaverille sainataan, mutta muuten meillä on aika lailla hiljaa hiljainen tämä vaihe kaudesta. Sitten jos tosiaan katsotaan, me voidaan mennä competition stäppiä. Premier ollaan tosiaan kakkosena. Champions Leagueassa valitettavasti tiputtiin. Barcelonalle FA Cupissa me ollaan vielä jatkossa, mutta meillä on Liverpool vastassa. Ja Carabao Cupissa koettiin tappio Manchester Unitedille. Ja jos katsotaan täältä tilastoja, niin Fabio Silva on maalipörssin kakkosena 16 maalilla. Jude Bellingham syöttöpörssin kakkosena 11 syötöllä. Ja myöskin Man of the Matches Bellingham on kakkosena. Bellingham on ollut todella hyvä, mutta harmittava loukkaantuminen tuossa ennen Barcelona-matsia. Niin vähän tuho on vielä pari viikkoa poissa. Samaten... Kuka oli Angelino, otti pienen loukkaantumisen pari viikkoa poissa. Pääasiassa me ollaan pystytty pelaamaan aika lailla hyvin samaa viisikkoa käyttäen melko pitkälle. Toki riippuen vähän pelistä ja vähän tuota taktiikasta mitä käytetään. Sitten Jos nopeasti vilkaistaan matseja, niin tosiaan Barcelonalle tiputtiin eka knockout roundilla kotona 1-1 vieressä 1-0 toi oli harmittavan, ne he sai punaisen kortin eli kasilla mä, mä lähdin painostaa sit ää, hyökkäämään enemmän, mutta Messin maali sitten lisäajalla tuhoos meidän unelman jatkopaikasta. FA Cupissa tosiaan arsenaalia vastaan rankkareilla 0-0 no, peliä rankkareilla voitto. Hyvä, hyvä peli meiltä tuo ja sitten pystyttiin nousemaan takaa tasoihin 3-3 tasuriin ja viimeisin liikamatsi 3-0 readingia vastaan. Ja muutenkin nuo liikamatsit on mennyt ihan hyvin. Muutamia tuommoisia blimpsejä epäonnistumisia lukuun ottamatta 0-0 Bournemouth, 1-1 West Ham No, en voi pitää pettymyksenä että tota 3-3 tasuria Arsenaalia vastaan, kun Arsenaal on kumminkin kotonaan suhteellisen kova nippu. Mutta niukkoja matseja, ei hirveästi olla maaleja tehty, tuolla Burnia vastaan on neljä maalia, mikä on, mikä on aika lailla ihmeellistä, samaten Fulhamia vastaan neljä maalia, ja nyt Readingia vastaan tosiaan kolme, niin aika lailla on tuommoisia tiukkoja matseja pelattu, siitä huomataankin, jos mennä, mennään, tota tänne näin, että me ollaan tehty 59 maalia vaan, ja jos katsotaan, niin me ollaan tehty 10 maalia tällä kaudella Fulhamia vastaan. Mikä on yksi, yksi kuudesosa meidän maaleista. Jos ajatellaan, Liverpool on tehnyt jo nyt 84 maalia. Viime kautta, jos verrataan, me tehtiin viime kaudella 66 maalia. Me tullaan rikkomaan todennäköisesti tuo 35 päästettyä. Me ollaan päästetty nyt 26, eli todennäköisesti me tullaan myös päästämään enemmän maaleja suurella, suurella todennäköisyydellä. Eli toinen niin maalien tekeminen ja maalien päästäminen, se on meillä meillä se niin kuin kompastuskivi, ehkä enemmänkin se tekeminen. Me pystytään pitämään tietyissä otteluissa vastustajat ahtaalla vähämaallisina peleinä noita, ja, mutta sitten me ei, ei, saada niitä maaleja hirveästi tehtyä. Tämän kauden tappiot tosiaan Liverpool ja Manchester City. Ja me tullaan kohtaamaan Liverpool vielä loppukaudesta kahteenkin otteeseen. FA Cupissa ja liikassa ja Manukin vielä. Toi Manu, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea-matsit on, on semmoisia tärkeitä matseja meille, mistä ratkotaan noita äh, liikasijoituksia sitten. Mutta palataan tonne kauden loppuun. Katsotaan, mikä meillä on tilanne siellä. Olla, pystytäänkö pitämään tuo meidän kakkospaikka vai tuleeko sieltä Manut ja Cityt vielä kauden lopussa meidän ohi. Ja tervetuloa takaisin. Ja niinhän siinä sitten kävi, että ei ihan mestaruuteen asti meidän puristus tänä vuonna riittänyt. Liverpool oli jälleen vaan niin paljon vahvempi. 93 pinnaa ja 109 tehtyä maalia kertoo aika lailla tasaan se, mikä joukkue on ollut vahvin tämän vuoden liikassa. Me tosin parannettiin edelliskaudesta hienosti toinen tänä vuonna kaksi pinnaa. Manchester Cityn edellä 89 pinnaa, mikä on seuran uusi ennätys. Ja kolme tappiota vaan koko liikakauden aikana kertoo siitä, että ollaan eteenpäin menty. Ei se peli vieläkään ole semmoista, siitä kertoo, semmoista niin kuin minä haluaisin. Siitä kertoo kahdeksan tasapeliä ja aika paljon päästettyjä maaleja. 78 tehtyä, 36 päästettyä. Me päästetään vieläkin suhteessa Liverpoolin ja Manchester Cityin niin aika paljon enemmän maaleja. Ja, Manu, Manu on siellä myöskin samassa kastissa. Manu päästi tällä kaudella vähiten maaleja. Mutta me ollaan tuohon top 4 hakinnutettu omaa paikkamme ja se on hyvä juttu. Mutta Meillä on jotain positiivisia juttuja vielä enemmän tälle vuodelle. Sillä jos mennään katsomaan meidän otteluohjelmaa, niin meillä on vielä yksi ottelu pelaamatta. Meidän ensimmäinen pokaalin metsästys päättyy tänään pelattavan live ottelu FA Cupin finaali ja siellä vastassa Chelsea. Ja jos katsotaan FA Cupia ihan niin kuin kilpailuna, no niin ja sitten poistettiin kaikki kilpailut sieltä hieno homma. Otetaan se FA kappi sinne. Me tosiaan, no, jos oikealle kaudelle mennään. Me tosiaan FA kappissa aloitettiin kolmannelta kierrokselta taivalla. Aston Villa kaatu 2-0. Neljännellä kierroksella 3-1 kaatu Stoukki. Hyvää pelaamista. Ja tosiaan viime jaksossa käytiin niin 0-0 Arsenalia vastaan. Ja sitten mä olin ihan varma, että noutaja tulee kuin Liverpool. Astu kapissa vastaan neljännesfinaaleissa, mutta niin vaan 3-2 pystyttiin voittaa. Fabio Silva 2 maalia, Ansu Fati yksi maali. Ansu Fati ja Fabio Silva on tällä kaudella ollut meidän kantamia voimia. Ja välierissä sitten Leicester kaatu 2-1 lukemin Almada ja Zykan kovin maaleilla. Ja tosiaan Chelsea vastassa liikassa. Ja Chelsea on ollut meille ihan ok vastus kaiken kaikkiaan tämän vuoden tämän vuoden tuota, liikassa, otetaanpa tuonne kaikki kilpailut mukaan nyt. Tän vuoden liikassa tosiaan on, on toi Chelsea ollut meille ihan ok vastusta. Ja kauden alussa voitettiin 1-0. Ja sitten se kauden toinen kohtaaminen löytyy täältä loppukauden puolelta. Voitettiin 3-2, me oltiin 3-0 jo vissiin tää peliä johossa, joo. Mason Mount ja Edson Alvarez sitten lopussa Cavens. Ja toi on ollut meidän trendi. Me ollaan johdettu paljon noita matseja ja sitten lopussa ollaan pääsetty vastustaja iholle tai tasoihin. Niin kävi myös Manua vastaan kauden loppupuolen matsissa 1-1 tasuri. Ja tähän oikeastaan kaatu meidän mestaruushaaveet ja pikkasen ehkä tuohon Liverpool-tasuriin. Tätäkin me johettiin. 2-0, mutta niin vaan Saidio Mane ja Napikeiden maaleilla Liverpool tuli tasoihin. Ja se on se meidän akilleen kantapää ollut. Me ollaan päästetty noita joukkoita takaa ohi. Ää, Cityä vastaan tämän vuoden puoliskon ainut liikatappio. Senkin Synderi ja Rahim Sterling vei viidessä minuutissa 2-0 Cityn johtoon ja me ei toivottu enää siitä. Vaikkakin Fabio Silva toi meidät vielä ekalla puolella kavensitilannetta kavensi tilannetta kahteen yhteen, mutta ei pystytty tasoittaa sitten tota matsia. Muuten oikeastaan tällä vuoden puolikkaalla ei mitään ihmeellisyyksiä. Arsenal Tasuri 3-3 oli hyvä nousu. Voi olla tähän kauteen tyytyväinen. Ihan kaiken kaikkiaan. Sitten mennään katsoa ihan tänne liikan puolelle, niin Fabio Silva, hyvä sainaas, 27 liikamaalia maalipörssin voittoja. Viimeiseen 10 matsiin teki 13 liikamaalia. Jude Bellingham 13 syöttöä, syöttöpörssin kapkonen. Jude Bellingham ja Fabio Silva on Man of the Matchissa meidän parhaimmistoon. Joten aika lailla hyviä sainauksia. Ja meidän finanssipuoli tälle vuodelle, niin me ollaan saatu tota overall se pikkasen hilattua ylöspäin. Meillä on 95 miljoonaa pyöreästi siirtopudjettia. Ja palkkapudjetti meillä on 20 miljoonaa melkein käytettävissä. Joten... Aikalailla hyvällä kantimilla muutama siirto tosiaan on. Se Luka, Luka, Neuman tulee ensi tammikuussa ja Maija Yoshida lähtee. Yoshidan lähtö tuo meille niin palkkapudjettiin aika lailla hyviä. 2,5 miljoonan palkka Yoshidalla, niin siitä saadaan ihan hyviä, hyviä tuohon palkkapudjettiin meille. Mutta se, mihinkä tämä jakson päätetään, niin on se live-ottelu FA Cupin finaali Chelsea vastaan. Me päästään aika lailla ykkösmiehistöllä liikenteeseen, vaikka Fabio Silvalla on äh, tota pieni loukkaantuminen, niin pystyy pelaamaan Agnuskan maalissa Bertrand, Ager, Betella, Kelven, Bellingham, Ward, Prowse, Chigankov, Almada, Fati ja Silva. Se on oikeastaan se kokoonpano, millä me ollaan aika pitkälle pelattu. Clayton, Grani Granitour, mielenkiintoisen näköinen nuori laitapakki, ihan amerikkalainen. Tää pitääkin skautata läpikotaa minkälainen kaveri on kyseessä Chelsea. Chelsealla noita nuoria kavereita on. Alvarez Ferro, Rhys James, Victor Bobsin, Matteo Kovacic, Mason Mount, Jadon Sancho, Christian Pulisic ja Tammy Abraham. Löytyy, löytyy paljon taitoa, Tosta joukkueesta. Sanotaan, että fanit on ollut meidän puolella. No ei auttanut hirveästi. Ei auttanut hirveästi meitä tuo. Mennään noille. Ja kuten huomaa pelin määristä, niin aika pitkälle samalla kokoonpanolla me ollaan tää kaus menty, menty eteenpäin. Ja toivotaan, että nyt saataisiin hyvää päätöskaudella, saataisiin se ensimmäinen pokaali. Meillä ensimmäinen tilanne. Pellingham palloa Kilven Minkähän takia sen piti puskea? Toivotaan parasta. Mennään ihan suosiolla hyökkäämään. Otetaan toi. Mulla on täällä tämmöiset presetit. Presetit tuolla päällä ja ne yleensä tuppaa olemaan sillä, että mä otan ne pelin alussa sit pois. Pois muutetaan vähän suoraviivaisempaan peliin. Mä haluan, että ne syöttelee tota palloa. Ja varsinkin täältä oikealta laidalta tilaa tulee. Kun sieltä kelven nousee laitapakin paikalta ja sinne selustaan pelataan sitä palloa mutta Chelsea on paha vastustaja ja ollut meille hankala, hankala vastustaja myöskin. Toivotaan, että pysytään nyt hyvä paineistus sinne maalivahin kautta pelaavat Itämiin Abrahamille palloa. Mount Chancho, Gran, Granitur pallopoksi ja Bullisits on siellä vapaana. Toi on se meidän ongelma. Meidän laitapuolustuspelaaminen ei ole mitenkään... Mitenkään maagista, varsinkin Ryan Bertrand on ollut aika lailla hätää kärsimässä. Pallo vaan boksi ja Bertrand ei merkkaa ollenkaan, mutta se on helppo työpistää yhteen nollaan Chelsealle. Mä en oikein tiedä mitä me tullaan tekemään, jos me ei, ei pystytä pokaalia kotiin viemään. Ajaa Chelsealle tilanne. Rhys James, Angus Kahn torjuu. kautta ajatellen, niin ehkä toi maalivahti. Ja. Edelleen se vasen laita puolustuspaikka, niin on meille ne, mitä, mitä halutaan vahvistaa. Angelino ei ollut tälle vuodelle sitten hyvää hankinta. meille ei paikka. Fathi ei pääse laukomaan. Laukaus blokataan. Mm. Ensi kaudelle tosiaan pitää, pitää jotain vahvistuksia löytää, että me, me saadaan tota. se ero sinne Liverpoolin liikassa karsittua pienemmäksi. Ai nyt on pallo meidän boksissa jälleen. Pulisit sillä paikka, ei pääse laukomaan. Nyt puolustetaan hyvin. Sancho, Granitura, Mount Sancho ja 2-0. Kolme laukausta ne tarvii vaan ja kaksi maalia. Tämä on ollut meidän, meidän tota kauden kuvaa oikeasti aika lailla täysin. Me, e sit kun me pelataan huonosti, niin me pelataan todella todella huonosti, mutta sit kun me pelataan hyvin, niin me voidaan voittaa kaikki, kuten me ollaan esitetty tällä kaudella. Ai ai ai, 2-0 ensimmäiseen puoleen tuntia tuleeko seuraavasta hyökkäyksestä kolmas ferropoksin Sancho ja pääsee vielä laukomaan toiselle puoliajalle. Kaksi maalia nyt ei vielä paljon, me pystytään se tekemään, mutta meidän pitää saada aika lailla alkuun tähän se heti kavennus, jos meinataan nousta taistelemaan mestaruudesta. Pallotomia sulla, Ward Almada. Yrittää pelata palloa sinne Silvalle. Tella, Fatih. Fati. Fati boksiin, pääsee laukomaan. Hyvä tilanne, mutta vastustajan maalivahti Clayton torjuu senkin. Kohta varmaan Silva on pakko ottaa vaihtoon, sen kunto alkaa olla heikko. Granitur, Ferro, Bobsin ja Abraham on yksin läpi ja laukoo tolppaan. Nyt meidän pitäisi pitää sitä palloa, eikä antaa sitä Chelsean haltuun. Ja ei varsinkaan pallon menetiksiin Ei ole varaa. Kovasit, Bobsin, James, Pulisic. Palloboksiin, hyvä purku, Tsykankov. Tässä saada se pallo eteenpäin. Hyvin haastaa sieltä Fabio Silva. Joo, Silva ei, ei ole kyllä tässä pelissä parhaimmillaan. Tantje Adams, viimeiseksi puoleksi tunniksi hyökkäykseen. Näyttää, näyttää heikolta. Bertrandkin 6.4. meidän laitapuolustuspelaaminen on, on, tällä kaudella ollut heikko. Ne on varmaan ne heikoimmat osa-alueet, jos, jos ruvettaisiin katsoa, niin meidän pelissä. Ja siitä syystä me ei ollakaan niin liikassa pystytty siihen mestaruuteen kun nyt tässä kapin finaalissakaan mitään ihmeellistä esittämään. Nyt Tomia sulla paikka keskittää pallo takatolpalle Fatipuske. Hienoinen sauma vielä. Pelingham pelaa sinne, tai itse asiassa taisi olla. World Browse pelaa Tomia sulle hyvää keskitys takatolpalle, jossa Ansu Fati puskee. Kauden 11 maali antaa pienoisen toiveen vielä siitä nyt ollaan pikkasen paremmin jo taas pelissä mukana. Almada vaan pallo sinne laitaan, World Browse, Petella, Almada. Nyt on hyvin liikkuu pallon, tässä saadaan vaan syöttöjä ja sieltä tulee J. Adams, kauden 11 maalia. Näin me ollaan käännetty peli muutamassa minuutissa. Nollasta kahdesta kahteen kahteen. Bellingham pelaa Almadalle ja Adamsin laukaus pikkasen yllättää Claytonin. J. Adams, joka edelliskaudella oli meidän ykköstykki, mutta Silva tälle kaudelle tuli hyökkäykseen, niin Silva on selkeästi ollut meidän ykkönen. Petella, pallo boksiin, Ager pudottaa, Ward Browse. Löydettäisikö vielä kolmas maali? Fati yrittää pelata Che Adamsille paikkaa. Nyt on paha vastahyökkäystilanne. Kovasits, Miss Mount, Kovasits, Reese James laidassa. Victor Bobsin. Saadaanko me pallo otettua pois? Sancho Granitura. Aa. Sitten vielä maalivahtikin siirtyy pallon edestä pois. Mm, mielenkiintoista. Tossa meillä lähtee Tomiasu lähtee ehkä. Ehkä World Browsin olisi pitänyt ottaa Sancho ja Tomiasun olisi pitänyt mennä granituurin kimppuun. Ja tuossa vaiheessa se on myöhäistä, että Abraham puskee maalivahti ja liikkeessä takatolpalle. Ei voi mitään. Push forward. Meillä olisi vielä yksi vaihto käytettävänä. Harmittav harmittavasti. Me hienosti noustiin tasatilanteeseen, mutta se on nyt laiha lohtu. Abraham Sancho ja Sancho tulee laukoon. Otetaan vielä. mm, Complete Wingback Attack. Nostetaan meidän laitapuolustusta ylöspäin. Ja... Mm, mikähän me otettaisiin viimeisenä vaihtona? Otetaan Bertrand pois, tuodaan Angelino. Hyökkäävämpää laitapuolustusta. Meillä on kolme minuuttia vaan lisää aikaa. Pulisic. Reese James takaa tolpalle. Seidon Jansso. Reese James pääsee puskemaan nytkaan pallon vaan nopeasti liikkeelle. Seisessa me voidaan ottaa vähän nopeampaa peliä vielä. Tomi Asu tulee meidän maan taklaan. Noin pitäisi meidänkin niin kuin keskikentän tukea tuota puolustusta, mutta yleensä se menee niin, että se keskikenttä pelaaja ei tee mitään. Ja nyt tämä ei pistää neljään kahteen. Valitettavaa, valitettavaa, mutta totta. Toi on se. Ongelma, mitä vastustaja hyödyntää ja myös meitä vastaan todella paljon näissä peleissä. Palloa lyödään vaan pitkänä päätyyn, ja nyt Pellingham ottaa suoran punaisen. Ei edes ota vaan, peli päättyy. Ensimmäinen Cup-finaali päättyy kirvelevään, kirvelevään 4-2 tappioon. Me ei, ei todellakaan pelattu hyvin tässä pelissä. Me plattiin 10 minuuttia hyvää peliä, ja missä ajassa me tehtiin se kaksi maalia. Tai itse me tehtiin minuutin sisäänne, mutta se pelijakso siinä oli se meidän paras. Me ei valitettavasti vieläkään ensimmäistä pokaalia tässä savessa oteta, vaikka kolmas kausi on jo taputeltu. Jos ihan kokonaisuutena kerran katsomaan joukkuetta, niin maalivahtiosasto on se, mihin kaivataan vahvistusta. Laitapuolustusosasto on se, mihin kaivataan vahvistusta. Kelven on ollut ykkönen ja Bertrand varsinkin. No, Bertrandista ollaan kiinnostuneita ja se on kolme kakkosena englantilaisena, niin alkaa olla jo mm, siltä osin ehkä vähän heikollainen. Me kaivataan tähän vahvistusta selkeästi. Toi on ollut se osa-alue, mistä suurin osa meidän maaleista päästetyistä maaleista on tullut. Angelino ei on noussut, noussut sille tasolle, että olisi nousu ykkösvaihtoehdoksi, vaan Perttona piti ton paikan. Keskikenttä mun mielestä meillä on ihan hyvin hallussa. höyberry, uh, Rice, World Browse, Almada, Bellingham, siinä niitä pelaajia, jotka nyt on pelannut siellä laituriosastolla. Ansu Fati, Zyganov, Magno, Redmond, Aika lailla selkeitä. Ehkä tuonne oikeeseen laitaan me kaivattaa Tykanovin kaveriksi joku toinen. Nyt siellä on, milloin siellä on pelannut James Ward-Browse, milloin siellä on pelannut äh, Nathan Redmond, milloin siellä on häärinyt joku muu, niin äh, sadaskin muutamaan otteeseen. Niin tuonne oikeeseen laitaan ehkä kans, kans vaatii vahvistuksia. Toppari osasto on hyvä. Jos palataan vähän taaksepäin, Ager, Petella, varsinkin Petella kun tuli, niin todella on tuonut semmoista selkeyttä tuohon toppari-osastoon. Simpson pääsi aika paljonkin pelaamaan tällä kaudella. Äh, siihen nähden, että on kyseessä vasta 19-vuotias kaveri. Mm, no, yksi vaihdosta kentälle tulo ja muutama kapimatsi, mutta ajattelin enemmänkin junnumatseja. ja muutama kumminkin. Ää, mitä muita pelaajia tossa oli? No Yoshida ei nyt sit pelannut takaisin tulla jälkeen. Tomiasu pelasi sekä laitapakkia että topparia. Ja ihan okosti pelaskin. Mutta totta kai, siirtomarkkinoilla on tarkoitus katella vahvistuksia. J. Adams, Fabio Silva, kuitenkin tuolla hyökkäyspäässä. On aika selkeä kolmikko sinne meidän. Mun mielestä meille ei tarvi tarvii mitään. Tiago Almada oli selkeä ykkönen tuossa AMC-paikalla. Likimain kaikki pelit pelas muutamaa poikkeusta lukuun otta. Mutta siihen ehkä, jos sais hyvän kakkosen, niin olisi olis hyvä. Ja totta kai meillä on keskikentällä niin paljon pelaajia, että katsotaan kuka sieltä lähtee. Varmasti joku, joku myös tullaan myymään. Ja sitten jos katsotaan Dev Centerstä, junnujoukkuetta, niin ja päästään tälle alle 2 kolmosissa. John Okoro on kova mies. Tim O'Sullivan on siellä myöskin. Are, Arezzo meillä on tuolla hyökkäys vahvuudessa. Ja niin poispäin. Ei, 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 tuolla kaksi kolmosissa ei niinkään. 18 on ehkä enemmän potentiaalia. Durant, Durant John Wright, Avnell, Lewis, Olagbe, mutta vaatii muutaman kauden eteenpäin, että me saadaan enemmän tonne semmoista potentiaalista pelaajaa, ketkä sitten pystyy nousemaan, nousemaan tuota esille. Lainapelaajista parhaita on ollut ehkä Lovro Maher, Stunnen Krausissa 19 peli, 11 maalia, 10 syöttöä on semmoinen standoutti, kuten myös Opa Feemi... 17 maalia 48 peliin. Anthony Lewis loukkaantui, mutta teki silti 11 maalia. Ja John Okoro 5 maalia, 3 syöttöä 14 peliin QPRlle. Joten aika, aika hyviä tehoja meidän pelaajat on tuolla sitten kumminkin tehnyt. Sitten jos katsotaan, mm, mennään tonne Championshipin puolelle palase ja Villa pelaa Championshipin finaalin, Stoke ja Cardiff muut nousevat joukkueet. Ja siellä jos katsotaan, niin Opa Femi oli maalipörssin kakkosena, meidän entinen pelaaja Matthew Target myöskin hyvin esillä. Ykkösliikassa Sunderland Rotterham pelaa playoff-finaalin, Huddersfield ja Ipswich muut nousevat joukkueet kakkosessa Walshall Newport County pelaa playoff-finaalin Scantor, Burton, Albion ja Leighton Orient nousee muina joukkueina ykkösliikaan. Ja sit jos mennään vielä yksi pykälä. No nat o, National liikaa mulla ei olekaan ladattuna. Wrexham siellä mestari. Macclesfield on runner-upina. Third Place, Macclesfield Town myöskin. Tämä onkin mielenkiintoinen, mielenkiintoinen juttu. Mutta siinä aika pitkälle alkaa olla tämän videon anti. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos olet uusi. Niin me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on T.C.P. taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!